Haastattelussa Siiri Äiteen Rantanen. Edustit aikanaan Lahden hiihtoseuraa. Millaisia muistoja sulla on Salpausselän kisoista? Aina on hyviä muistoja, että ei siinä mitään, jotta milloin voitettiin, milloin hävittiin, mutta aina hiihettiin. Miltä tuntui kilpailla täällä? No ei se mitään helppoa ollut, täällä on rankka maasto oli ja itse piti kaikki huolehtia, ei ollut suksenvoitelijaa eikä minkään näköistä, että kaikki tehtiin itse ja niinhän se piti se valmennus sitten tehdä ja kaikki. No että muistot on hyvät, en mä muuta sanoa. No kuinka erilaista on olla katsojana täällä kisoissa? Helppo. Ei tarvitse kuin taputtaa ja huutaa aina tutuille ja mitä nyt pistää aina, että tämä voittaa ja tämä on nyt parempi. Ja se pitää seurata tuota lehdestä ja muusta, mitenkä on pojat ja tytöt kunnossa. Jotta. Ja on kunnossa olleet, mitä minä olen 48 vuonna ensi kerran olin täällä ja yksi vuosi on vaan pajantei sitten, niin se jää hiihtämätä, mutta sitten tuommoinen 15 vuotta maajoukkueessa hiihin, niin ja sitten Finlandia ja kaikkea muuta hiihtoja. Mikä on teidän mielestä Suomen hiihdon tilanne tällä hetkellä? No, nyt on hyvää ja on huonoa. Tytöt on ollut monta vuotta hyviä, olen tässäkin oli pari vuotta heikompaa, mutta nyt on noussuna ja pojat nousee. Mutta mäkin hyppy saisi nousta paremmaksi vielä, jotta tulee. Nyt eilenhän oli hyviä jo poikia ja ihmisiä paljon, että mitä se pitäisi elää tämänkin hiihtoseuran. Jos ei ole kahtojia, niin se nuuttuu sekin.